Hello, hello! Kohta puhelu sotahistorian dosentti Markku Salomaalle. Hän on nimittäin perehtynyt siihen, tai hänellä on teoria siitä, miksi Suomi ja Ruotsi eivät pääse NATO-jäseneksi, tai miksi siis Turkki ja Unkari jarruttaa tätä Suomen NATO-jäsenyyttä. Syy ei ole se, minkä sen sanotaan olevan. Mutta me otetaan kohta puhelu siis Salomaalle, mutta sitä ennen pari kaupallista huomautusta. Ensinnäkin sananvapautta perkele, T-paidat nyt uskomattoman roimassa, Alen loppurysäys. Hulabaloo alennuksessa ja tarjouksessa 14,90 kappale ja ilmainen toimitus Suomeen. Tohon hintaan ei saa edes pizzaa pizzeriasta. 14,90, varaston tyhjennys, niin kauan kuin siellä paitoja riittää, niin tohon hintaan lähtee. Ja niitähän siis saa puopolo.fi-osoitteesta, linkki löytyy tuolta vasemmalta ylhäältä. Ja sitten toinen huomautus, kannattaa hyödyntää Nextory-tarjous, nimittäin 45 päivää ilmaiseksi. E- ja äänikirjapalvelu Nextoria koodilla Ivan. Ja siihenkin linkki löytyy tuolta vasemmalta ylhäältä ja myös linkit tuolla description-kentässä. Puhelimessa on sotatieteen sotahistorian dosentti Markku Salomaa. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Lupasin tuossa äsken kuuntelijoille ja katsojille, että selvitetään tämä Suomen NATO prosessi, että mikä siinä tökkii, ja sähän oot perehtynyt siihen, niin mikä siellä Unkarissa ja Turkissa nyt on se perimmäinen kivi kengässä? Tämähän on ollut hyvin hämmentävää sekä Ruotsille että Suomelle, että mistä oikeastaan nyt on kyse, kun vaatimukset, Turkin vaatimukset muuttuu koko ajan. Kun joku asia saadaan raivattua, niin ilmestyy sitten uusia ongelmia, ja olen miettinyt tätä myöskin ja olen tullut siihen tulokseen, että kyseessä ei ilmeisesti ole ollenkaan siis niin kuin NATO eikä strategia, vaan kyseessä on semmoinen ongelma sekä Unkarissa että Turkissa, että he ovat omalla laillaan nyt Putinin ja Kremlin takataskussa ydinvoimayhteistyön takia. Turkilla on 4 kappaletta Hanhikiven ydinvoimaloita rakenteilla ja Unkarilla 2. Ja ne on keskeisesti myös venäläisellä rahoituksella rahoitettuja projekteja. Jos Erdogan ja Orban julkisesti tukevat NATOn laajenemista, ja tässä tapauksessa siis Suomeen ja Ruotsiin, niin voi olla, että tämä ydinvoimayhteistyö asettuu uuteen valoon. Sitä he pelkäävät. Niin, luuletko, että tässä on tullut ihan suoraa painostusta sitten Putinin taholta, vai onko tämä vaan heidän omassa päässään kehittelemä teoria? Ja siis minä arvelen, että Rosatom, joka on operaattorina näissä molemmissa hankkeissa, niin on jotenkin antanut turkkilaisten ja unkarilaisten tilaajien ymmärtää, että sopimus ei kestä. Että sille käy niin kuin Hanhikiville, tosi Suomihan itse irtautui Hanhikivi-hankkeesta, mutta tässä on niin valtavat rahat kyseessä sekä Turkin että Unkarin osalta, että minulla on se mielikuva nyt muodostunut, että tästä on kyse. Ja tähän on Euroopan unionin vaikea mennä mitenkään väliin auttamaan Unkaria nyt lähinnä, että pääsisi irti tuosta rahoitusriipasta Kremlin kanssa. Se on niin suuri se venäläinen lainoitus, että kun nämä Unkarin 2 voimalaa, joiden työt aloitettiin elokuun lopussa viime kesänä, niin niiden kustannusarvio on 12,5 miljardia euroa, josta 10 miljardia eli 80% noin on valtiolainaa Venäjältä. Mistä tämmöinen rahoitus sitten saataisiin? Ei, Rosatom ei sitten varmasti rakentaisi sitä loppuun, ja tämä Turkin kytky on sitten vielä ongelmallisempi. Heillä on siis 4 reaktoria, joista ensimmäistä rakennetaan, se on jo pitkällä se työ, valmistuu tänä vuonna tämä ensimmäinen reaktori, ja ensi vuonna toinen, ja kolmas 25 ja neljäs 26. Ja se on todella hinnakas ydinvoimayhteistyö. Mutta siitä on tehty sellainen sopimus, joka on ensimmäinen laatua maailmassa. Rosatom rakentaa, omistaa ja operoi nämä voimalaitokset, ja Turkki vain saa sähkön ja maksaa siitä. Mm.
Eli se kytky tulee jatkumaan paljon pidempäänkin, sitten ei pääse edes sen jälkeen irti siitä, kun se on valmis. Niin, siis Erdogan kehittelee uusia ongelmia aina tarpeen mukaan, ettei tarvitse vahvistaa Ruotsin ja Suomen liittymissopimuksia. Se voi olla, että mikäli tämä ratifiointi venyy nyt näiden ensi kesän ja sitten ensi loppusyksyn Naton huippukokousten yli, niin pidän ihan ilmeisenä, että nämä ydinvoimaprojektit ovat ne, mitkä nyt jarruttaa tätä. Ja tässä ei ole ollenkaan nyt kyse jostain kurdeista, joita pitäisi luovuttaa Turkkiin tai mistään muusta. Mutta eikö tämä tarkoita sitä, että eihän se tämä kuvio ikään kuin poistu siitä ikinä? Että... No se ei poistu kovin äkkiä, että vuonna 2026 siis valmistuu se neljäs ydinvoimala Turkkiin ja sen jälkeen alkavat käynnistellä sitä viimeistäkin. Niin tämä voi kestää niinkin pitkään. Ja se tarkoittaa puolestaan sitä, että Suomen osalta sitten liittymispäätöksiä on laillistamassa seuraava eduskunta ja seuraava tasavallan presidentti. Mutta jos tulisi semmoinen tilanne tässä, jos Turkki ja Unkari antaisi mahdollisuuden siihen, että Suomi liittyisi NATO ilman Ruotsia, niin pitäisikö sinne mennä? Kyllä minun mielestä pitää. Siis, tähän pätee sellainen ikivanha idiomi, että Ruotsi on aina valmis taistelemaan viimeiseen suomalaiseen saakka. Ei Suomi tarvitse siis Ruotsia mihinkään. On agraariyhteiskunnan aikaista ajatella, että Ruotsi antaisi Suomelle jotain syvyyttä puolustukseen. Ei sitä ole tarvittu talvisodassa eikä jatkosodassakaan. Me on pärjätty itse, tosin saksalaisten avulla. Ja jotenkin mä näen sen niin täysin tarpeettomana tämän Ruotsin kytkennän. Siitä ei ole meille taktista, operatiivista eikä strategista hyötyä. Ainakaan näillä näkymin yhtään mitään. Miksi tämä on alun perin sitten puhuttu tai ylipäänsä tehty se kytky Ruotsin kanssa? No sitäpä olen ihmetellyt, mihin logiikkaan se perustuu. Tällaistähän ei missään näissä turvallisuusselonteossa menneenä vuosikymmenenä ole minnekään kirjattu. Että tämähän on ihan puhdasta suomalaista logiikkaa ja siihen sitten pätee myöskin kansainvälisoikeudellisesti semmoinen ongelma, että tämmöinen puolustusyhteistyö voidaan käynnistää, niin on tehtävä puolustussopimus, mikä tarkoittaa Suomen ja Ruotsin valtion liittoa, ja se on hyväksyttävä siinä järjestyksessä. Eli periaatteessa eduskunta voi tämmöisen sopimuksen yksinkertaisella enemmistöllä vahvistaa, ratifioida, mutta se pitää neuvotella ja se pitää olla paperilla, että tuollaiselle Seelenin konferenssin löysillä puheilla ei tässä jaossa ole mitään niin kuin osaa. Et jos Suomi ja Ruotsi käynnistää jonkinlaisen sotilaallisen yhteistyön, niin siitä pitää olla sopimus ja se on valtiosopimus. Mutta onko tämä nyt tilanne kuitenkin se, että riippumatta siitä, että ei olla Naton jäseniä, niin tavallaan tosiasiallisesti ikään kuin turvatakuut on voimassa. Se ei ole vain nyt 5. artikla, mutta että jos tänne nyt tulisi sotilaallinen hyökkäys, niin kuitenkin ainakin nämä Naton keskeisimmät maat, USA, Britannia, Saksa, mitä siellä nyt on, niin antaisi Suomelle apua, täyden tukensa. No niin, no tämä on yksi niitä suomalaisen johtavan poliittisen eliitin niin kuin hätäselityksiä tässä tilanteessa, että me olemme Naton tarkkailijajäseniä. Natolla ei ole tarkkailijajäseniä. Entisellä vuonna 2011 lakkautetulla VEU oli tarkkailijan asema, mutta se oli eri asia kuin jäsen. Natolla on vain jäseniä ja kumppaneita. Ukraina ja Suomi ovat Naton kumppaneita. Erinäiset maat ovat meille lupailleet sitä ja lupailleet tätä, mutta ne eivät korvaa turvatakuita, jotka ovat laillisesti sitovia. Sen sijaan se, millä Suomi pystyisi tässä tilanteessa, minkä näkisinkin ihan ensisijaisena nyt, pistää piippuhyllylle tämä NATO-asia kokonaan ja ryhtyä neuvottelemaan Yhdysvaltain kanssa, siis presidentin ja senaatin kanssa suorasta puolustussopimuksesta Suomen ja Yhdysvaltain välillä. Sen hintana on sitten sellaisten tukikohtien antaminen amerikkalaisten käyttöön, mitä he katsovat tarvitsevansa, Ja sellainen saataisiin muutamassa kuukaudessa aikaan. Uskon, että nykyinen presidentin hallinto Yhdysvalloissa
hyväksyy sen ja vie sen senaatiin, ja siihen riittää senaatin yksinkertainen enemmistö. Ja uskon, että se enemmistö kyllä sieltä löytyy. Niinhän siellä ratifioitiin meidän NATO-liittymissopimuskin ilman suurempia kapinointeja. Se sama pieni äärioikeistolainen ryhmä, joka siellä on muutenkin päässyt julkisuuteen viime aikoina, sehän on se sama porukka, joka vastusti Suomen ja Ruotsin liittymissopimusten ratifiointia. Tämä suorin tie olisi nyt nopein ja helpoin, ja sillä poistettaisiin pöydältä tämä Erdoganin ja Orbanin ongelma, ja jätettäisiin sitten NATO odottamaan sitä, kun NATO avaa oikeasti seuraavan liittymisprosessin. Mehän olemme nyt tavallaan menossa NATOon näiden varsinaisten laajenemisprosessien väliajalla. Mm. Meillä olisi ollut mahdollisuus päästä sinne samaan aikaan kuin Viro, Latvia ja Liettua. Se olisi ollut täysin ongelmatonta, mutta se ei silloisen tasavallan presidentin kannan takia onnistunut. Ja nykyisen presidentin semmoinen kultainen hetki tai suden hetki, jos näin haluaa sanoa, olisi ollut ehkä 2012-2014 ennen Krimin kriisin syttymistä. Niin meillä olisi ollut suora tie NATO-jäsenyyteen, mutta jostain syystä asia ei tullut silloin esiin. Sitä ei ehkä pidetty ajankohtaisena. Nyt kun se on ajankohtainen, niin kysynpä vaan, että missä se Suomen NATO-optio nyt on? Niin, eli tässä niin Tarja Halonen oli siis presidenttinä silloin kun Viro, Latvia, Liettua meni NATOon. Mutta entäs tämä selitys sitten, että kun on sanottu näin, että Yhdysvallat ei voi NATOn arvovallan takia päästää sitä tilannetta siihen, että Turkki ja Unkari jarruttaisi tätä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyttä yli sen kesän huippukokouksen. Että sitten jos se menisi yli sen, niin sitten niiden on pakko ruveta painostamaan Turkkia ja Unkaria niin paljon, että käytännössä sitten ne taipuu siihen. Tämmöinen selitys on. No, kyllä, mutta Yhdysvallathan on jo antamassa periksi Turkille. Siellä on ollut jäissä pitkään Turkin haluama F-16-hävittäjäkauppa, joka on nyt menossa päätökseen ilmeisesti, ja sillä nimenomaan on toivottu, että vauhditetaan tätä Ruotsin ja Suomen tietä NATOon, mutta nyt viikonlopun uutisista saimme sen todeta, että Turkki paremminkin lisää löylyä siellä. Nyt vaaditaan 130 kurkin luovuttamista, ja nämä luovutusasiathan ovat niin kuin pohjoismaiselle periprotestanttisille yhteiskunnille hyvin vaikeita, sanoisin, että mahdottomia. Et sikäli kun on kyse Suomen kansalaisista ja Ruotsin kansalaista, niin luovuttaminen on mahdotonta. Tästä ei varmasti anneta periksi. Se saa sitten NATO jäädä, mutta mikäli on kyse sellaisia henkilöitä, jotka on tuomittu Suomessa ja Ruotsissa jostakin rikoksista, niin totta kai semmoiset voidaan palauttaa lähtömaahan sitten karkottaa ja purkaa kansalaisuuskin. Sekin on mahdollista. Mutta kovin on huono ja mutkikas tämäkin tie, ja voiko tuohon Erdoganiin enää luottaa? Jos hänen ongelmansa on tämä ydinvoimayhteistyö, että hän on siinä kiinni, niin loppuuko sitten Erdoganin vaatimukset myöskään näihin 130? Tämä, niin. Jotenkin tämä Erdoganin peli on nyt sellaista, että sen huomaa, että kyseessä ei ole eurooppalainen oikeusvaltio, kyseessä on islamilainen maa, ja Erdogan on koranikoulu kasvatti. Hän ei omaa siis kristillistä etiikkaa eikä moraalia, vaan hänellä on jotain muuta. Kyllä. Eli jos mä nyt tiivistä vielä, sanoisitko näin, että Suomella ei ole näitä turvatakuita tällä hetkellä? Ei ole. Ei mitään. Ja sitten se, mikä sun mielestä olisi viisasta, olisi se, että nyt sitten unohdetaan koko NATO-prosessi ja yritetään saada ne turvatakuut Yhdysvalloilta. Aivan oikein, juuri näin. Mm. Eli suorinta tietä turvatakuisiin Yhdysvaltojen kanssa, ja odotellaan sitten sen NATO-hakemuksen kanssa sellaista aikataulua, mikä on sitten NATOlle mahdollinen. Siis NATOn ovet ei tällä hetkellä näköjään ole auki. Mutta sitten jos tämä sun teoria pitää paikkansa tästä ydinvoimasta, niin ne ei ole auki ainakaan ennen sitä vuotta 2026, jos sitten on senkään jälkeen. Joo. Niin. Näin on. Ja sitten Unkarin voimalat, niin herra tietää, koska valmistuu, että
Semmoinen aikataulu käy ilmi Rosatomin verkkosivulta, että vuoteen 2030 mennessä nämä Unkarin kaksi voimalaa olisi valmiina. Että Turkin voimalat pitäisi valmistua vuoteen 2026, mutta siis Unkari vuoteen 2030 mennessä. Tavattoman pitkä sytytyslanka on tällä Suomen NATO-jäsenyydellä, jos sinne asti pitää odottaa. Kyllä me olemme tehneet itse tämän virheen, niin kuin joku suomalainen johtava poliitikko sanoi, että on aika katsoa peiliin, niin nyt olisi kyllä sen aika katsoa, että miksi tässä NATO-asiassa vetelehdittiin näin pitkään, päästettiin tilanteet käsistä. Mm. Ei ne voida syyttää vain Erdogania ja Orbania, he pelaa omia pelejään. Niin. Meillä oli aikamme ja se NATO-juna on mennyt. Kyllä, kyllä. No joo, okei, no nyt tässä tietysti sitten semmoinen ehkä päällimmäinen kysymys on, kun Suomen turvallisuuspoliittisesta näkökulmasta on se, että kun Venäjä nyt kuitenkin jonkunlainen uhka tuossa on, jos joku täällä uhka meille on, niin tämä Ukrainaa vastaan käyty sota, niin missä tilanteessa se tällä hetkellä on? Miten ne rintamalinjat siellä oikein kehittyy ja kuka siellä on niskan päällä? Sota näyttää olevan kaikkea muuta kuin kulminaatiopisteessä. Osapuolet ovat kaivautuneet niin kuin ensimmäisen maailmansodan juoksuhautoihin ja ammuskelevat piilosta toisiaan. Rintamat ei juurikaan liiku, että joku pieni hiilikaivoskaupunki, jos venäläiset sen saa vallattua, niin se ei meinaa siis tässä mitään. Se, millä rintamat ehkä saataisiin liikkeelle, on se, että todellakin sekä NATO-maat että Suomi ja Ruotsi antaisivat Ukrainalle nyt sitä raskasta aseistusta, mitä se on pyytänyt, vaikka sen käyttöönotto kestää jonkun aikaa, niin siinäkin on mahdollisuuksia sellaisiin virityksiin, että he selviytyisivät siitä mahdollisimman lyhyesti. He haluavat näitä Leopard 2 panssarivaunuja, niitä on kaikkialla, melkein kaikissa Euroopan maissa on niitä. Ongelma on vain se, että niitä on neljää päätyyppiä, A4, A5, A6, A7 ja jos ajatellaan, että heille muodostettaisiin jonkinlaiset panssarivoimat, niin ne täytyisi olla samaa tyyppiä. Ja se, mitä Suomi pystyy luovuttamaan, on näitä vanhempia A4, joita meillä on 100 kappaletta, tai sitten uudempia A6, joita meillä on myöskin 100 kappaletta. Ehkä nuo kaksi A4 on sellaisia, joita Euroopassa on eniten tällä hetkellä, ja joista olisi mahdollista koota useitenkin satojen lahjoitus sinne, ja ne ovat testattu, ne toimii, ne ovat vähän yksinkertaisempia käyttää kuin A6, A7, tosin niissäkin on digitaalinen ampumajärjestelmä ja lasertähtäimet, aivan kaikki, ne ovat todella tehokkaita, ja ne on näissä monissa maissa, niin kuin Suomessakin, nämä A4 on pitkäaikaisvarastoituja, ja itse panssarivoimissa palvelleena tiedän, että mies oppii 2 viikossa tämmöistä vaunua kyllä käyttämään, että siihen ei kovin kummosta koulutusta tarvita, ja ukrainalaisillahan on omia panssarimiehiä, jotka on palvelleet heidän omissa panssarijoukossa. Heillä on ollut venäläisvalmisteisia panssareita, niin hyppäys siitä tähän Leopardiin ei ole niin suuri kuin päältä luulisi. Se, mikä on ongelma, on se, että niin venäläisvalmisteiset panssarivaunut kuin Leoparditkin, niin ne vaativat jatkuvaa huoltoa. Vaunumiehistöä on 4 miestä tuommassa vaunussa, ja parin kilometrin ajon jälkeen illan tullen heidän on huolettava se vaunu. Se on jokapäiväinen juttu. Jokaisen ajon jälkeen vaunussa pitää tietyt voitelujärjestelmät käydä läpi ja tehdä täytöt ja huoltaa ja niin edelleen. Vaunumiehillä on enimmäkseen huoltomiehen rooli, ja ylipäätään tämmöisten vaunujen ylläpito vaatii erittäin vahvoja taustavoimia. Siellä pitää olla huoltomuodostelma takana, joka sitten tekee suurimmat huollot aina tarpeen vaatiessa. Mä tuossa laskeskelin, että yksistään näitä A4, jos me saataisiin Saksan kanssa sellainen diili, kun Saksalla näitä kaikkia tyyppejä on, että jos me luovutamme A4 Ukrainalle, niin me saisimme sitten Saksasta tilalle uudempia, joko A6 tai A7. Niitä molempia heiltä löytyy.
Ja jos Saksa ei siis itse luovuta, niin sekä Suomi että Puola voi luovuttaa. Puolalla on samoja vaunuja ja Puolahan ilmoitti, sitä ei tosin uutisoitu missään, että Puola oli valmis luovuttamaan 14 kappaletta A4-vaunuja Ukrainaan. Onko ne vaunut sitten sellaisia, että ne on jotenkin merkittäviä sitten tämän itse sodankäynnin kannalta? Kyllä, kyllä. Siis näillä vaunuilla saadaan se paikallinen ylivoima ja joku ratkaisu yksittäisessä taistelussa, kun tuollainen panssarivaunukomppania tai panssarivaunupataljoona tai prikaati peräti hyökkää, niin kyllä varmasti lähtevät alta pois. Mm. Kyllä siinä on niin valtava tulivoima Venäjällä, ja liike. Venäjällä ei näitä vaunuja ole? Ei leopardeja ole. Heillä on niitä vanhoja venäläisiä vaunuja, jotka hajoaa, kun tämmöinen Rheinmetallin L44-kanuunan 120-millinen ammus osuu, niin se hajoaa siihen paikkaan ja jää yhdellä osumalla siihen. Hmm. Nämä leopardit on paljon paremmin suojattuja ja tehokkaampia kaikin tavoin kuin nämä venäläisvalmisteiset vaunut, että perinteinen panssaritaistelu vaunu vastaan vaunu, niin venäläinen häviää varmasti. Ja nämä on taistelun kestäviä, nämä leopardit, ne on erittäin hyviä. Että miksi me emme luovuttaisi näitä, jos me saamme tilalle sitten Saksasta tätä uudempaa vaunua? Niin. No, sitten esimerkiksi Ruotsilla, niin Ruotsilla on A5 ja sama Tanskalla on A5, ja niitä löytyy myöskin eräistä maista, mutta meillä niitä ei ole. Saksassa on näitä A5 yksistään 225 kappaletta. He voisivat hyvin niitä luovuttaa, vaikka koko tuon määrän luovuttaa Ukrainaan. Niissä on kaikissa sama pääase. Pääase muuttui vasta mallissa A7, ja niihin käy samat ampumatarvikkeet. Siis, että tässä on nyt lähinnä tahdosta kysymys ja siitä, että kuinka neuvotellaan. Jos me annamme, mutta saamme Saksalta sitten tilalle jotain, niin miksi emme antaisi? Joo, kyllä. No, mä kysyn tähän loppuun vielä tuosta Venäjän liikekannallepanosta, eli kun siellähän on suunnitteilla joidenkin tietojen mukaan ainakin uusi liikekannallepano. Onko se semmoinen, että jos se onnistuu, niin että sillä olisi sitten merkitystä siihen sodan kulkuun? Kun eihän sillä aikaisemmalla nyt mitään valtavaa merkitystä kuitenkaan ollut. En usko, että sillä on sen suurempaa merkitystä. Tuo lihamylly, mitä siellä nyt pyörii, niin se kyllä sitten jauhaa sen uudenkin saapumiserän. Sinne on nyt 150 000 miestä viety ja tilanne on se, mikä ennenkin. Ei mitään muutosta tähän yleistilanteeseen ole tullut. Ja jos 150 000 vielä lisää tuodaan sinne, niin en usko, että se siitä miesmäärästä muuttuu. Tässä taistelee teknologia ja tekniikka. Tässä ei niinkään miehet taistele, että se on nähty tuolla rintamalla, että tulivoima on se, mikä ratkaisee. Se on välineurheilu. Kyllä, se on nimenomaan nyt sitä, että yksittäinen taistelija vaan sieltä poterosta seuraa, kun granaatit lentää. Ja niin kuin se oli ensimmäisen maailmansodan aikana juoksuhaudoissa miehet seurasi, kun tykistöt tulittaa toisiaan. Hmm. No niin, eipä siinä sitten mitään. Kiitos näistä tiedoista ja palataan taas seuraavan kerran. Kiitos Markku Salomaa. Tehdään näin. Terve.